always go slow because you don't want to go too fast and then you're off balance, okay? So I'm going to show you how it's done. See, I'm walking with it right now. It's unlocked. Sitten paina se päälle, se power. Paina se ja se lähtee täysillä. Hyvä, Sof! Good. I like how you slowed down when you got to the bump. Oh yeah. Because that's where you will fall. Yeah. I've fallen before. That's why I slowed down. It hurts when you fall. Okay. So you're ready. We're going in this direction. Me just ajeltiin ympäri Pariisia. Mun ei saatu kuvata, koska me oltiin autotiellä. Niin ja sitten niinku sama kuva ja sama lohja, niin ei ole se onnistunut. Mun nyt me tultiin kauppaan ja me parkkeerattiin. No ja se on siisti, kun ne saa lukkoon. Näitä sähköpotkulautoja saa lainattua sellaisen appin kautta. Ja sitten aina sä maksat joka minuutissa. Ja tää on tosi siistiä, että tosi monella pariisilaisella on tällainen. Niin ne käyttää niin niinku, että tää on vähän niinku Pariisin pyörät. Tonne metsään ja tehdään siellä majoja. Et niille se on tosi erikoista, mutta tää skuutteri on meille tosi ihanaa ja semmoista lomailua. Mutta tää on niin hauskaa. Jee, tää on niin kivaa! Tää ja Disneyland oli kivoimmat asiat meidän matkalla. Niin oli niin hauskoja. Meillä oli siis oikeesti ihana mennä ja me ehkä vielä mennään joskus kuulloinkin. Ja kiitti, kun laittaa videon. Ja me ypätään video, jos tykkäsitte, niin tilatkaa meidän kanavaa.